Hei, älä kuvaa mun persettä. Moi, Mika täällä. Tervetuloa kanavalle. Tänä iltana ollaan Golf Pirkkalassa reenaamassa lähipeliä. Ja just täällä Golf Pirkkalassa sen takia, että täällä on kaikkein lyhyin matka niin parkkipaikalta niin tähän lähipelialueelle. Tosta tähän. Tänä iltana ohjelmassa olisi tunnin bunkkerihaaste. Mulla on tossa pussillinen perunoita mukana. Tässä perunapussilta niin tolle lipulle. Tunti aikaa. Katsotaan, että kuinka monta sieltä menee säkkiin. Nyt saa sinne kommentteihin sinne alapuolelle laittaa arvaukset, että kuinka monta säkitys tulee tunnissa. Jos joku miettii, että mitä järkeä tässä on, niin ei mitään järkeä. Ei yhtään mitään. Voi olla, että tästä ei tule kuin hiakkaa kenki. Ekat 10 vedetty. Ei vielä menny. Mutta oli siellä jokunen ihan hyväkin. No toi ei ollut hyvä. Nyt oli 3 niin lähellä, mutta ei vieläkään, ei näistäkään 10. Yksikään. Sitten seuraavat 10. Nyt näistä joku menee sisään. Se on takuu varma. Ei yksikään. Ei edes lähellä. Mä oon kuin joku kaivuri, että jos teillä kotona niin salaojat tarvii kaivamista, niin tilatkaa mut ja mun 60 vetke vaan paikalle. 40. Eikä yhtäkään. Kaivaminen vaan jatkuu. Numero 36. Miksi et mennyt reikään? No nämä 2. Mihin reikään te olitte menossa? 300 metriä pitkä. Muutama aika hyvä, mutta ei. Ei vielä. Lähellä ei lasketa. Puolet vedelty. 60 palloa takana. Ei vieläkään yhtään palloa mukissa. Mutta jatketaan. Palloa on lyötynä. Ei vieläkään yhtään reijässä, mutta puoli tusinaa niin tuolla takapuskassa. Kahdeksankyt lyöty. Eikä vieläkään yhtään reijässä. Tästä taisi just tulla, niin lyö koko yö bunkkerista haaste. Jes, se meni sinne. Yksi on. Vitsi mitä siisti. Täältä. Kattokaa mikä täältä löytyy.
Yes, yes, yes. No niin, jäi sentään tästäkin reissusta jotain muuta käteen kuin kivet kenkää. Numero 87, kun meni reikä. Ihan mahtava fiilis. Pelikellossa on vielä muutama minuutti aikaa, niin mä vedän vielä 10 palloa. Niin katsotaan sitten, että mikä se on se lopullinen lukema. No nyt on ne 10 lyöty. Mä lyön vielä ne 3 viimeistä, niin saadaan tasan 100 täyteen. Saadaan sitten tarkat prosentit, mikä se on se sisäänlaittoprosentti. Hei, reeni on tehty. Mun bunkkerisäkitysprosentti on tasa 1 ja greeni ylilyömisprosentti on noin 5. Eli vielä on pikkusen parannettava. Tällaisia kun tekee, niin sitä oikein toivoo, että seuraavalla rundilla niin joutuisi bunkkeriin. Hei, älä kuvaa mun persettä. Mikä voisi olla seuraava tällainen hyvä tunnihaaste? Ehdottakaa sinne kommentteihin alas jotakin. Kiitos kun katsoit videon. Muistakaa tykätä, kommentoida ja laittakaa kanava tilaukseen. Hyvä, kiitos. Nähdään ensi kerralla. Moikka. Kotiin pesemään näitä pottuja.